Ei vittu, Essu. Tää on vissiin hiukan muuttunut tää pelisi viimeksi pelannut. Mitä vittua? We made a blind jump. How did they? Get here first. The Covenant ships have always been faster. Tapahtuukohan tässä intros nyt oikeesti jotain niinku järkevää vai? We were running dark. Yes. Skip. Veveillä? Mitä? Veveillä? Sorry for the quick thaw, Master Chief. Things are a little hectic right now. The disorientation should pass quickly. Welcome back, sir. We'll have you battle ready. Vitun kännykkä, saatana. Chief, please look around the room. I need to get a calibration reading for your battlesuit's diagnostics. Minäks tää oikeesti vetää nyt tää helvetin tutoriaali mulle? Online, sir. Ei. No. Vital signs reported. No freezer burn. Okay, sir. Go ahead and climb out of the cryotube. Ei vittu, mä olin tuubitunnelis. Cool. Please follow me to the energy shield test station. Ei noit yhtään niinku ihmetyttää, kun Chief on vähän tämmönen erikoinen. Päästelee tollasia ääniä ja sit verkkaa tossa noin sellainen hyppäsi sun ylittä näiks. Sam! Sam! Come on, we've got to get the hell Sami! out of here. This way! Sami, mittani on täyttymässä. Ai saatana. Moro. Pois tieltä. Taskulampina on näköjään RGB-ystävällinen. Saatana, reivipalo. Ai saatana. Jäpä ampu mua. Ei joo. Captain Keyes. Good to see you, Master Chief. Things aren't going well. Cortana did her best, but we never really had a chance. A dozen Covenant superior battleships against a single Halcyon-class cruiser. With those odds, I'm content with 3. Make that 4 kills. Sleep well? Anteeksi, juon vettä. Yes. So you did miss. Juon vettä! Jeesus, näittekö mikä hymy tolla oli? Se oli semmonen oikein niin shit-eating grin. Joo. I don't keep it low. Ei oo, et näköjään pidä hei patruunoisiin. Ei helvetti. Vitun kilari äijä. Hetkinen, musta tuntuu, että mun Magnumissa on jotain vikaa, vittu. Jotain on nyt. Hetkinen. Odotas. Keep your head down. There's 2 of us in here now, remember? Joo, odotas, mä mietin yhtä juttua. Ai. Siten Musto Chef kuoli ja Riksa teki muita videoita.